No niin, ollaan täällä Oulun torilla ja Bartaveke kanavalle saadaan haastatteltavaksi sitten kärppätaustainen pelaaja, joka nykyisin kiekkoilee Ruotsissa, eli Viljami Juusola. Morjesta, Viljami. Moro, moro. Mitäpä äijälle kuuluu? Aurinko paistelee taivaalta ja istuskellaan Oulun torilla. Joo, ei mitään. Tuossa aamupäivällä kävin vähän reenailemassa ja nyt tuli sitten nauttii tähän torille hienosta säästä ja vähän syömään. Kyllä. Tosiaan kiekkoilija oot ja oot lähdössä tuonne Vierumäelle antaa vähän näyttöjä nuorten MM-kisoja varten. Niin kerroko vähän itsestä, että mistä kaikki on aikoinaan alkanut, mikä on kasvattajaseura ja niin poispäin. Joo, eli tosiaan kasvattajaseuran kiekkolaaseri ja sitten siellä siirryin Kärppiin tuossa D-junnun vaiheessa ja siitä asti Kärppien junioripolkua tuohon ihan A-junnoihin asti, kunnes sitten siirryin tuonne Ruotin puolelle pelaamaan, että semmoinen on ollut niin meikän polku tähän asti. Minä vuonna sä oot syntynyt? 2003. Ja puolustaja pelipaikalta? Joo. Kyllä. Mä muistan, kävin jotain peliä silloin selostelleen ja sä lähit sitten seuraavaksi kauveksi Ruotsiin. Luuleo vei tie. Joo. Ja oliko näin, että päättyneellä kauvella olit Uumeossa sitten? Joo, tai ei ihan niin mennyt, että lähdin kesken kauvea silloin A-junnoista tuonne Luuleo A-junnoihin. Okei. Se oli se koronavuosi justiinsa silloin ja siinä kävi niin huono tuurikin, että Ruotsin hallitus peruutti nuo kaikki Ruotsin junnusarjan pelit, että ei tullut silloin pelejä enää tammikuun jälkeen, kun sitten tuli nuo U18 MM-kisat keväällä, että se oli semmoinen kausi ja sitten nyt viime kausi oli eka vuosi tuolla Uumajassa Björklövenissä. Elikkä sä lähit silloin kesken kauan, niin sä et saanut yhtään peliä Ruotsissa? Niin, tai sitten mä menin tuonne Kaaliksiin pelaamaan tota hokia, että ne siellä joku vajaa 10 peliä, että piti saada pelejä alle, niin sinne meni sitten pelaamaan. Saisi vähän pelaa. Ja sitten U18 kisat. Minkälaiset kisat oli? No oli kyllä ihan siistit kisat, että jenkkeihin ekkaa kertaa pelaamaan Dallasiin, että oli kyllä puitteet hyvät ja oli kyllä hieno turnaus ja pelata hyviä pelaajia vastaan, niin oli hyvä turnaus. Miten Suomella meni ne kisat? No se päätti karvaa se pronssitappio Ruotsille, että sille. Minkälaista oli siirtyminen Kärpistä tosiaan kesken kauan? Ei mennä siihen syihin sen kummemmin, mutta kun Kärpistä lähdetään kesken kauan Ruotsiin kiekkoilemaan, tietenkin korona sotki sitä kautta, että ei saanut päässyt siellä pelaamaan, mihin oli tarkoitus mennä, mutta minkälainen hyppy tuo on ollut tuohon länsinaapuriin hypätä? No ei se nyt mikään iso hyppy ole silleen, että ehkä vähän erilaista siellä toiminta, mihin on tottunut tässä kärppävuosien aikana, mutta olen kyllä ollut niin tyytyväinen, että lähdin Ruotsiin ja ei se ole loppujen lopuksi niin erilaista toimintaa kuin täällä Suomen päässä. Miten ruotsin kieli, onko tarttunut? Joo, kyllä se nyt lähtee kolmas kausi siellä, niin kyllä se on aika hyvin hanskassa, mutta ei nyt mitenkään täydellistä voi sanoa. Että oliko sulla hyvät pohjat englannin kielellä? Joo, oli, että kielissä on aika hyvää, niin siitä oli niin hyvää rakentaa. Onko muita suomalaisia siellä? Joo, meillä on kaksi suomalaista, Veeti Vainio ja Voutilaisen Joona, että siellä on kaksi mun lisäksi. Elikkä se oli Uumeo. Mikä se joukkueen nimi oli? Björklöve. Joo. Ja eikö se ollut niin, että teillä oli lähellä sarjan nousu? Joo, oli, että hävittiin SHL-karsinoissa tuolle HV71 voiton 4-2, että oli kyllä tosi lähellä nousu. Mitkä ovat vahvuudet Viljami Juusolalla? Puolustajan paikalla pelaat, niin mitkä koet, että omat vahvuudet? No kyllä se on tommonen niin monipuolinen liikkuminen ja sitten, että just hyökkäys päässä ja sitten tollanen syöttäminen, että tunnistaa ne tilat. Onko esimerkiksi joku Petteri Nummeli, muistatko Numpan aikoja, kun hän pelasi, onko joku semmoinen vaikka sun esikuva? No joo, sieltä sitten, no nykyajan tietenkin tommonen Makarit ja sun muut on aika tarkasti seurannassa, niin sieltä koittaa ottaa malli. Kiekkolaaser on kasvattajaseura, siis sinne olet aikoinaan mennyt. Muistatko, mikä on ensimmäinen muisto jääkiekosta silloin, kun mennään ihan sinne pikkupoikaan, että mikä sai Viljamit aikoinaan innostumaan jääkiekosta ja mikä sieltä semmoinen niin muisto, mikä on säilynyt tähän päivään asti? No laaserista on muistona mielessä nuo rantalakkeusturnaukset ja sitten ensimmäinen muisto on, että just pienenä mennyt kärppäpelliin katsomaan, niin sieltä on löytynyt semmoinen into sitten tähän lajiin. Miten 2003 ikäluokkaa oot. Siinä on aika kovia pelaajia tälläkin alueella. 2003-osia Koivusta, Tuomaala muun muassa, 04-osta Nikke Kokkoa, joka varattiin tällä kauheella tuonne Seedlessiin. Minkälainen yhteisö teillä on tuo kiekkoilijoiden yhteisö, kun säkin tuut tänne lomaa viettämään Ouluun, niin onko hyvä yhteisö edelleen?
On kyllä, että meitäkin on näitä myös 02 ja 03 ja paljon pelaa niin eri puolilla Suomea, niin sitten aina kesäksi tulee Oulu, niin täällä on aina samat jätkät ja niiden kanssa ollaan käyty pelailemassa Kempeleissä just vuoroja ja pelivuoroja, niin ainakin vaan niin nähdä kauan jälkeen kuitenkin kaikkia aina kesällä. Millä mietteillä lähdet Vierumäelle, MM-leirille? Onko tavoitteena paikka joukkueesta? No totta kai se on tavoitteena, että lähdetään antaa näyttöä ja katsotaan sitten, että mitä käy. Toivotaan, että paikka auki ja kisaa joukkueesta. Kiitoksia oikein paljon Vilmi Juusola tästä haastattelusta. Annetaan loppuun mahdollisuus sulla heittää vielä terveisiä. Saat tässä laitella terveisiä, kenelle haluat laittaa. Kelleen mä heittäisin tässä? No vanhemmille tietenkin. Laitetaan vanhemmille. No niin, kiitos. Ja ei muuta kuin kovasti tsemppiä. Kiitos.